Moikka! Elikkä mä olin lupaillut tehdä sitä videopostausta, tai no siis ostospostausta. Ja mä nyt teen sen videon muodossa niin kuin jotkut tuli toivonutkin. Ja mulla nyt tässä on tätä loppuaikaa, niin eiköhän tehdä. Tuli just tänne kotiin. Ja pitäisi siivota. Mutta mun mielestä tää on ehkä hivempaa. Mä nyt esittelen noit lähiaikaan tehtyjä ostoksia. Lähinnä nyt noin, mitkä mä oon tehnyt samaan aikaan. Ja tästä nyt puuttuu jotain tiettyjä juttuja, mutta ei voi mitään. Elikkä aloitetaan vaikka. No tää koru on, mikä se on, Accessories tai joku tämmönen koru-alusvaateliike tai semmonen sälääliike. Ja sieltä mä ostin kans läjäpäittäin alusvaatteita, ne on niin söpöjä siellä. Sitten H&M:stä tämmönen takki. Tää on ihan superkiva. Maksoi jotain 30 tai jotain. Ihan tosi kiva. Ja joo. Hirveän on kiva. Sitten mennään toiseen takkiin. Tää onkin ihan kiva löytö. Vähän halvempi. Kävin tossa kirpparilla, Femmatorilla. Niin tämmönen kamokuosinen takki. Tämmönen. Kiristykset löytyy ja taskut löytyy. Ja maksoi semmoset hurjat 4,50. Hirveän hurja. Mutta joo, siis tää on joku lastentakki. Joku suomalainen vaeltajamerkki. Sitten voi lähteä vaeltaa. Sitten yksi ihan lemppariostoksista oli nää kengät. Mä jo viime syksynä halusin tällaisia, mutta nyt mä sain vasta aikaiseksi. Okei, että nääkin oli aika halvat. Että nää on Dimspuusta. Onko? On muistaakseni ja maksoi 30. Et ihan tämmöset perusratsastuskopot. Tämmöset kiiltävät. Ja oli ihan superhyvä, kun nää on koko 35. Niin ei jää liian isoiksi. Sitten ihana kaulahuivi Carlingsista. Tällainen super iso ja ihana. Sitten tätä voi käännellä silleen erinpäin, että tässä näin päin. Ja sitten nää on tälleen. Hirveän on kiva. Joo, oliks mun sit muuta? No eipä oikeastaan. Tämmöstä perusneuletta. H&M:stä parikymppiä varmaan. Ja sitten yksi lemppareista, mitä mä en ole vielä päässyt käyttämään. Otan pois, kun tulee kuva. En oo päässyt vielä käyttämään, mut kumminkin. Tää on aivan ihana. Tää on Kuubuksesta. En muista paljon maksaa. Mutta on ihana. Ja niin, sit mä ostin viininpunaiset konssut syksyksi. Mut ne nyt on sieltä mun kaverilla. Ja eipä mulla sit muuta. Et mä oon niinku tosi vähän shoppaillut nyt lähiaikoina. Mut noit syysvaatteet mä kävin vähän ostaa tossa joku kuukausi takaperin tai jotain. Ihan 100 varma kauan siinä on. Niin semmosta. Joo, ehkä mä nyt siivoan. Tai teen. Keksikää mulle tekemistä. Ei mulla sit muuta. Vaikka.